aiheena ois tämmönen Clash of Clans, kuinka saada Darkia, tämmönen tutoriaali. Eli kun mä aloitin tän, mä oon nyt tätä 1 päivän, 2 päivää vetänyt, ja mä oon saanut siinä ajassa 20 tonnia Darkia. Eli tää on niinku lähinnä TH9-TH8. Mut voitais vetää 1 kerran livenä. Eli 1 live-hööki, missä mä näytän. Eli tää armeijahan ei maksa yhtään Darkia. Eli nyt saata Dark-spellejä. Mulla itellä ei ole. Ja itse asiassa Kingiäkään ei oo tossa mukana nytten. Kun se on tuolla kerran. Oottakaa. Niin, tällä saa ihan sika helposti Darkia. No niin, nythän se tuli. Niin tällä saa ihan sika helposti Darkia. Tähänkin voitais vetää. Ja itse asiassa tähän me vedetäänkin. Tässä on tämmönen aika hyvä malli. Mä otan ton viisotoverin tosta nyt pois, ettei se häiritse. Kun ensinnäkin CC-lure on aika tärkeä, koska täällä on giantteja. Niin kun näitä tulee ihan koko ajan. Onneksi mä nyt tajusin lurettaan CC. Niin kun ihan koko ajan tulee tommoitteita full tai kalloja CC:ssä. Niin sitten jos niitä ei muista luree, mä oon kussut 2 höökiä 0 tähtäiselle sen takia. Mut tällä strategiallahan ei kippoja haeta. Tää on niinku enemmän luuttistrategia. Ja mä tiedän, 20 tonnia Darkia ne ei oo hirveesti. Jotkut saattaa saada sen 50 tonnia Darkia helposti päivässä, mutta niinku tää on, mä ainakin vedän kultaliigassa. Joku kulta-kristalliiga on mun mielestä ihan semmonen ihan hyvä tälle strategialle. Eli eka skinu se varmistaa, ettei oo mitään trappia, ja jos on trappit, niin se laukaisee ne. Siitä noin saatiin helittiä tonne keskelle. Noin siivoo tosta vähän. Sitten kingi aaguu. Toivottavasti ne nyt ei lähde kiertämään. Ei, hyvä. Siitä saatiin jo kaikki darkit. Melkein. Tuolla on vielä TH ja noi drillit, missä se 1 drilli on. Tuolla näköjään sekin saatetaan ehkä saada. En kyllä mene lupaa mitään. Ollaan jo saatu joku 1500 darkkia niin kuin yhdestä väkäystä. Ja siinä on tosiaan se 1500 plussa, että tähän ei mene yhtään darkkia. 1500 melkein. Näin. Mukaan darkit tuli. Mä saan sitä valkkyriä ihan ainakin ite. Ja sen jälkeen varmaan kun AU lähtee tosta uppiin, niin sanon varmaan frendeille, että ei pistä mua sotaan. Ja tähän ei edes tarvi CC:tä. Ja tää ei maksa hirveästi. Paitsi eliksiiri mulla oli itse asiassa aika vähissä, kun mä hyppäsin johonkin 10. Mä en kattonut ollenkaan eliksiiriä, niin sitäkin kannattaa katsoa, koska tää tosiaan maksaa melkein 100 tonnia, ei kun melkein 200 tonnia eliksiiriä. Tossa on vähän feili. Toi oli TH11.
Mut en mä nyt siitä viitti. Tosiaan jos sä feilaat, mulle näissä kaikissa on tullut kallo CC. Joten mä oon niinku feilannut ne sen takia. Tossa tuli kyllä hyvin tarkkia. Tossa. Täällä on tämmöstä. Kuten nyt vaikka eka tää paras. Lähdetään heti ahnehtimaan. Ja tää oli aika hauska mun mielestä. Mä en ole ihan varma oliko se tää, mutta ihan sama. Taisi olla tää, koska tässä ei ollut heroja. Mä huomasin herrat vasta, että mulla ei ole herroja tässä vaiheessa, niin piti laittaa kaikki arsut tonne tolleen jännästi. Kyllä se tää taisi olla. Joo, kyllä se tää oli. Tässä on niinku ihan sika. Mutta tästä Darkin saaminen meni kyllä aika tiukilla, mutta se johtui ihan vaan siitä, että ei ollut heroja. Tonne jäi tonne drillin vielä vähän Darkia, mutta ei se nyt se 400 niin tärkeä ole. Katsotaan nyt vaikka tää, että jos tää oli se mistä tuli. Eiku ei se ollut tää taisi olla muutenkin vaan feili. No ei sit tätä katsota. Siellä oli kyllä, ai joo toi oli toi. Mä otin vaan tosta noista drilleistä, mä en edes yrittänyt saada tähtiä. Mut tämä esim. Joo tää se oli. Kattokaa nyt kuin tyhmä mä oon. Mä en tajunnut, että eihän se yltä tonne. Tää se oli aika hyvällä. Ois pitänyt lurea jostain tuolta. Niin sieltä tuli kallot. Sain sentään. Veti yköselle. Onneksi Visut otti ne pois. Näin. Sieltä Kingi otti onneksi noin darkit. Ja itse asiassa tossa mä en edes ottanut TH:ta, koska en mä halua minnekään Master Leagueen. Tai no en mä usko, että tällä ainakaan näillä truupeilla minnekään Master Leagueen pääsis. Ja ei tää silleen tosi mua haittaa, jos mä vähän tipun näitä pokaaleja. Itse asiassa mä tiputinkin, jos täältä, no ei nyt enää, mutta tässä. Tää on pakko katsoa lana. Ja tässä, en mä tiedä oliks nää niin hyvät, silleen niin hyvät darkit, mutta ihan kohtuulliset mun mielestä. Ja onhan se kiva saada 3-tähtinen. Tossa kyllä ikävästi toi morttari ampui mä luulin, että ne ampuu noita gaijantteja. Sehän tässä oli tarkoitus. Vähän feilas. Tässä hyökkäyksessä kyllä toi niinku oli tosi hyvä, että keskellä lähti tosi paljon truppeja, mutta sit sivullekin lähti niinku, siis ei tässä vielä, mut niinku tossa lähtee pari truppia mun mielestä. Ei, ne meni. Niin ne putsas kuitenkin sai putsattua kaikki ja Giantit lähti silleen molempiin suuntiin. Kun yhteensä 20 niitä on, niin se ei oikeastaan se ei haittaa yhtään, se on vaan hyvä juttu. Että lähtee niinku suojaa molempia puolia. Tuonne suuntaan ehkä vähän. Joo, sinne keskittyy hyökkäys. Kingi alkaa pikkuhiljaa sulaa. Jättäis vastustajalle ei tosiaan ollut X-povea, mutta tää Akka otti aika hyvin. Otti TH, otti melkein kaikki. En mä usko ilman Akkaa tätä ei olisi muutenkaan tullut. Ja kohta näette minkä takia se Akka. Tossa olisi kaikki Visut ja nämä putsauksia, kun lähtenyt, mutta sitten Akka ottaa tosta ja sehän saa sen just ja just on 10-levelisen. Toi 2-levelinen Akka, niin sen 10-levelisen
Arsutornin. Ja sieltä tuli hyvät pokaalit ja hyvää luuttia ja kaikki oli oikeastaan aika hyvää. Ja tässähän menee ehkä joku parikymmentä minuuttia, kun tää tulee, toi armeija. Katsotaan vielä yksi tämmönen feili. Eli tässäkin mun mielestä tuli CC:stä. Joo, tässäkin tuli CC:stä. Simmänestä on junnut Lure CC, tässä olisi ollut paljon helpompi CC Lure. Ja kohta te näettekin. Nyt itse asiassa sieltä tulee kallot. Kohta tipahtaa itse asiassa aika lailla kaikki. Mä yritin tuossa saada raken silleen, että toi akka tuhoisi ne, mutta kyllähän noin nyt tarpeeksi kauan kestää. Ja sai kaikki oikeastaan pois. Mutta tässä mä yritin vielä saada tuolta noita darkkeja, mutta tossa oli 2. 500 overia, niin ei tipahtanut. Tuossa mä vähän pelkäsin, että jos mä ei menisi tonne darkille, mutta kyllähän ne sinne meni, mutta ei se oikein hyödy tänne mitään. Mutta tää video oli varmaan tässä. Tää video mä varmaan uppaan heti. Ja tää niinku tulee ihan heti varmaan tukeen. Tässä ei edes ole varmaan hirveästi niinku editoitavaa, että uskoisin ainakin niin, mutta mä koitan uppata heti, niin näette sitten tämän videon. Mut se ois moro.